Joo, eli mitä affiliate-markkinointi on? Tällä videolla käydään tää ihan näin niin kuin pähkinänkuoressa. Ja nyt jos oot edistyneempi affiliate-markkinointiasioissa, niin nyt tässä mennään ihan perustason asiaa. Eli tää video ei välttämättä ole sitten sinun juttu, ellet halua sitten verestellä muistia, mutta tämä ei ehkä anna lisäarvoa kokeneille affiliate-markkinoijille, koska nyt aloitetaan ihan alusta. Mitä se affiliate-markkinointi tarkoittaa? Eli sehän on ihan tosi lyhykäisyydessään siis sitä, että olet tehnyt jonkun yrityksen kanssa jollakin tavalla sopimuksen, sellaisen kumppanuussopimuksen, ja sinä markkinoit jotain tämän yrityksen tuotteita tai sitä yritystä, ja sinä saat siitä palkkion teidän sopimallanne tavalla. Ja kukaanhan ei sitä sinänsä määrittele, että mikä se on se palkkion suuruus tai että miten se todennetaan. Eli se on sinun ja sen yrityksen välinen sopimus. No, affiliate-markkinoinnissahan avainasemassa on tämä sähköinen menetelmä, eli toimitaan sähköisesti ja jaetaan linkkejä. Ja sinä saat siltä kumppanuusyritykseltä linkin, jota sinä jaat, tai sitten sinä saat jonkun etukoodin, jonka sitten tämä asiakas kirjoittaa. Me jossain vaiheessa käydään sitten läpi myös näitä erilaisia tapoja ja niiden plussia ja miinuksia, mutta ei tässä. Ja sitten kun asiat, jotka te olette yhdessä sopineet ja miten se sitten tarkastellaankaan, toteutuvat, niin sitten sinä saat sen palkkion. Ja nyt tämä kuulosti jopa oman korvan niin monimutkaiselta, että mennään nyt ihan vaikka siihen, että miten minä asian teen. Eli jos mulla nyt on se yritykseltä saatu linkki. Otetaan nyt vaikka esimerkiksi, että joku, mistä nyt saa helposti niitä linkkejä, niin siis vaikka joku tällainen markkinointitutkimus, joku alusta, jossa, siis sekin on affiliate-markkinointia, kun sä jaat sitä sun suosittelulinkkiä, niin mulla on sieltä vaikka joku suosittelulinkki, ja sit mulla on se minun lisätuloryhmä, niin minä jaan sen linkin sinne lisätuloryhmääni Facebookiin, ja sitten kerron, että miksi olen itse mukana, ja miksi tota linkkiä kannattaa klikata, ja sitten, että mitä minä nyt saan, että minä hyödyn siitä, että se on hyvä kertoa, tai se täytyy kertoa, että minä hyödyn siitä, kun sinä liityt vaikka siihen. Ja sitten minä saan, kun kaikki nämä asiat tapahtuu, eli se ihminen klikkaa sinne ja sitten se liittyy sinne palveluun, niin minä saan sitten, mitä siellä on sovittu. Joskus on sovittu noiden markkinointitutkimuslinkkien kanssa näköjään, että on vaikka joku prosentuaalinen provikka sen uusien tai niiden jäsenten niistä tuloista, tai sitten se on joku tällainen kertaluontoinen, että saat vaikka 300 pistettä siitä yhdestä uudesta jäsenestä. Eli se on linkkien jakamista. Ja nyt jos tämä kuulosti tosi epäselkeältä, niin kyllä me tällä kurssilla käydään vielä paljon läpi, että ei hätää. Että kyllä tämä voi herättää kysymyksiä, että mistä minä niitä linkkejä saan ja minne minun pitää liittyä ja miten minä niitä saan jakaa tai että mitä minun täytyy kertoa, että kun minä jaan niitä ja miten minä saan ihmiset klikkaamaan niitä linkkejä ja liittymään sieltä tai ostamaan. Niin kyllä me nämä kaikki asiat käydään tällä kurssilla vielä läpi. Että tässä nyt käydään vaan näitä asioita läpi, että
mitä tämä niinku homma edes tarkoittaa. No miten tässä pääsee alkuun, että jos sä haluaisit niitä linkkejä jakaa jossain, niin sullahan pitäisi olla se oma kanava, missä sinä niitä jaat. Ja minulla on Facebookissa esimerkiksi lisätuloa kotoa käsin -ryhmä. Siellä jaan paljonkin kaikkia affilinkkejäni ja sitä kautta saankin kyllä ihan merkittäviä tuloja. Sitten mulla on lisätuloblogi www.lisatulovinkit.fi. Siellä minä jaan sitten tietoa lisätulojen hankkimisesta ja samalla myös sitten niitä affilinkkejä. Ja sieltäkin kyllä ihan mukavasti tulee koko ajan sitä tuloa. Ja sitten mulla oli jossakin vaiheessa Instagram-tili, tai siis mulla on edelleenkin Instagram-tili, mun oma Tanja Vain. Mutta siis jossain vaiheessa tein sitä kautta yhteistöitä. Mutta olen vähentänyt sitä, tai siis itse asiassa vähentänyt täysin minimiin, koska jotenkin se Instagram ei mulle itselleni niin vahvasti avaudu, että me sitä jaksasin omiin bisneksiini käyttää. Mä kyllä ymmärrän, miten se toimii ja osaan sitä käyttää, mutta mä en vaan itse ole siitä innostunut. Mutta siis tällä kurssilla on monia, jotka käyttää Instagramia ja haluaa valjastaa jonkun Instagram-tilinsä tai luoda jonkun uuden Instagram-tilin affiliate-markkinointihommiin, niin ihan hyvin pystyn siinä sparraamaan ja auttamaan, eli ei ongelmaa. Mutta en vaan itse ole innostunut, samoin kuin en ole itse innostunut koskaan TikTokista, mutta tiedän, miten TikTok toimii, ja myös sen, että monet tekee siellä affiliate-markkinointia. Eli sekin kanava käy affiliate-markkinointiin, vaikka en itse sitä käytä. Ja varmasti tällä kurssilla on useampikin, jotka haluaa kokeilla TikTokia tähän tarkoitukseen, ja pystyn sparraille siinä. Mutta sulla pitää olla joku kanava. Ja sulla ei tarvitse olla tällä kurssilla vielä valmiiksi sitä kanavaa. Eli sehän pystyt tässä nyt esimerkiksi käymään tämän kurssin niin kuin läpi silleen niiltä osin kun haluat. Ja sitten vaan lähdet sitä jossakin vaiheessa luomaan sitä omaa kanavaa, kun se sulle selkivää. Ja nyt tämä on hirvittävän tärkeä, tämä seuraava kohta, tämä oma osaaminen. Eli kun sä teet sitä omaa kanavaa, olkoon se nyt sitten Facebook-ryhmä tai blogi tai nettisivu tai IG-tili, TikTok, Pinterest, ihan mitä vaan, niin kyllähän sun kannattaa rakentaa se oman kiinnostuksen kohteesi ympärille ja hyödyntää sitä omaa osaamistasi siitä asiasta. Koska se on ihan hirvittävän tärkeää, että sä vakuutat sun yleisön. Ja yleisön vakuuttamiseen tarvitaan se, että sulla on jotain tietoa jostakin asiasta ja muut on silleen edes jollakin tasolla vaikuttuneita siitä sun tiedosta. Esimerkiksi, nyt taas mennään esimerkiksi, minä. Minun pitää ehkä jossain vaiheessa ottaa muitakin esimerkkejä kuin minä. Mutta siis minä ja minun lisätuloryhmä. Niin siis sen ryhmän jäsenethän jollakin tasolla, ainakin suurin osa sieltä on vaikuttuneita minun tiedoistani lisätuloista. Koska minä tosi paljon olen siellä ryhmässä jakanut omaa tietoani, ja just sellaista tietoa, mistä monet on sanonut, että tosi vaikea löytää suomen kielellä tällaista tietoa. Ja minä olen siellä sitä omaa kiinnostustani, innostustani ja osaamistani jakanut ihan suomen kielellä. Ja näin olen saanut sitten vakuutettua yleisöni. Ja sitten kun minä jaan siellä jotakin näitä affiliate-linkkejä, yleensä ne sisältää myös ne tekstit sisältää tietoa, en yleensä mainostele vaan silleen mainostamisen ilosta, niin ihmiset klikkaa niitä paljon suuremmalla todennäköisyydellä kuin että jos me en olisi antanut mitään tietoa tai sitten, että he ei oikein tietäisi, että mikä tyyppi me oikein oon.
Eli sen oman osaamisen näyttäminen ja sen osoittaminen niin lisää sitä ihmisten luottamusta sinuun. Ja sitten se lisää myös sitä todennäköisyyttä, että he klikkailevat niitä sun linkkejä. Eli hyödynnä sitä omaa osaamistasi siinä omassa kanavassasi. Ja se, että jos sulla on jo valmiiksi vaikka joku somekanava, mutta se et halua sitä sellaisena pitää, niin mikään ei estä sinua muuttamasta suuntaa siellä kanavan sisällä. Esimerkiksi jos sulla on vaikka Facebook-ryhmä, niin sehän voit muuttaa sitten sitä Facebook-ryhmän luonnetta ja kerrot vaan sun siellä ryhmäläisille, että nyt tämä ryhmä muuttuu tällaiseksi. Että sinulla on mahdollisuus poistua, jos tämä ei enää nykymuodossaan kiinnosta sinua. Ja mikään ei estä sinua tekemästä niin, koska se voi olla jopa niin kuin tosi hyvä peliliike tavallaan tuossa bisneksen aloittamisessa. Että sulla on sitten jo siellä valmis yleisö ja sulla on tuttu ryhmä, mitä sä oot tottunut käyttää ja näin. Ja sitten tähän bisnekseen kuuluu vahvasti myös yhteistyökumppanit. Mä juon tässä samalla kahvia, kun selitän. Siksi pienet tauot aina välillä, kun hörppäsin. Eli minähän teen tosi paljon töitä noiden affiliate-alustojen, semmoisten valmiitten alustojen kautta, jotka tekee kaiken minun puolesta. Minä menen vaan sinne ja valitsen sieltä itselleni sopivat mainosohjelmat ja yleensä haen niihin täytyy hakea yleensä erikseen. Ja sitten jos minut hyväksytään, niin sitten minä vaan rupean niitä sieltä saatuja linkkejä vaan jakamaan niillä ehdoilla, jotka minulle on määritelty. Ja sitten sen alustan kautta hoituu kaikki yhteydenpito siihen yritykseen, jonka kanssa minä sitä yhteistyötä teen. Minun ei tarvitse toimia siinä lainkaan. Tai minun ei tarvitse olla missään tekemisissä tavallaan sen yrityksen kanssa, jonka kanssa me sitä yhteistyötä teen, vaan se affi-alusta hoitaa kaiken. Ja sitten he myös hoitaa sen maksuliikenteen, eli he lähettää laskut sille yritykselle, ja kun yritys maksaa laskut, niin sitten tämä affi-alusta maksaa mulle palkkiot. Kannattaa varautua noissa, siis nyt puhun siis nimenomaan näistä, käytän pääosin Adtractionia ja Daisyconia, niin kannattaa varautua, että se voi olla parikin kuukautta se viive, että ne maksut tulee. Sitten on valmiita kumppanuusohjelmia, ja nehän on esimerkiksi noita, vaikka niissä markkinointitutkimuksissa siellä liityt johonkin, niin sitten siellä saat sieltä semmoisen suosittelulinkin, niin sehän on affiliate-markkinointi, ja silloinhan sun ei tarvitse siis tehdä mitään, nehän siellä itse hoitaa sen, ne todentaa sen, että onko kaikki mennyt niin kuin on sovittu, ja saat yleensä uusista jäsenistä jonkun tietyn palkkion, se voi olla pisteitä tai euroja, tai sitten esimerkiksi siinä Attapollissa, mitä moni vihaa, itse tykkään, niin siinä on taas, että saa, niin kun, oliko se 10 tai 15% niiden itsensä kautta tulleiden jäsenten palkkioista niin kuin provisiota. Et eihän se nyt paljon ole, jos niistä kyselyistä saa jonkun 70 senttiä ja 30 senttiä, mutta kyllä niistä niin kuin joka päivä mulle pamahtaa sinne minun Attapol-tilille joku yli euro, joskus 3 euroa päivässä, niin kuin tekemättä mitään. Niin kyllä se nyt siis, että noita kun on riittävästi, niin nehän siis tuo sitä, siis nimenomaan semmoista pientä lisätuloa sieltä, että sinun ei tarvitse tehdä tavallaan mitään asioiden eteen enää siinä vaiheessa, kun sinä olet saanut sitä porukkaa sinne itses kautta liittymään. Ja sitten räätälöidyt sopimukset. Ja tämä nyt tarkoittaa sitä, että sinä otat itse yhteyttä johonkin yritykseen ja teet heidän kanssa niin kuin sopimuksen, sovit asioista, miten se hoidetaan. Mie teen näitä jonkun verran, en kauheasti, mutta jonkun verran on tehnyt, ja ne on yleensä joko sitten sellaisia
sisällön tuottamiseen liittyviä, että on sopinut, että saan jonkun kiinteän summan jostakin vaikka julkaisuista ja sitten yritän ajaa heille vaikka uusia käyttäjiä. Tai sitten on myös kokeillut niitä, että minulla on joku etukoodi, jonka kirjoittamalla tämä liittyjä tai ostaja saa jotain etua. Ja sitten kun hän käyttää sen koodin, niin sitten minä saan taas siitä palkkion, provisiot yleensä. Mutta joo, me jo aiemmin sanoin tuossa, että palataan noihin plussiin ja miinuksiin sit näissä erilaisissa tavoissa jossain vaiheessa, niin kyllä me palaamme näihin, mutta vieläkään en tätä niin kuin sen syvemmin lähde puimaan, koska tästä videosta tulee muuten 2 tuntia pitkä. Ja sitten haluan vielä kertoa, että mitä mahdollisuuksia tämä affiliate-markkinointi tai affiliate-business tarjoaa. Niin tuossa äsken jo vähän sivusinkin sitä, että semmoista vaivatonta lisätuloa. Että kyllä minä niin kun yleensä, jos minä itse teen jonkun markkinointijulkaisun esimerkiksi sinne mun lisätuloryhmään, niin kyllä minä pystyn jo arvioimaan, että paljon minä siitä suurin piirtein tulen saamaan, paljon se mulle tuottaa, että vähän niin kuin kokemuksella. Mutta että yleensä pistän itselleni vähän sitten semmoisen tavoitteen, että jos nyt käytän vaikka 15 minuuttia jonkun julkaisun suunnitteluun ja kirjoittamiseen, niin sit siitä pitää joku X-summa kyllä saada, että pääsee omilleen. Että kannattaa jokaisen sitten vähän niin kuin miettiä se oma taso, että mihin on tyytyväinen ja mikä motivoi, koska minä myönnän vahvasti, että raha motivoi minua ihan kivasti. Et rahaa on kiva omistaa ja sitä on kiva käyttää ja sitä on kiva ansaita, niin kyllä minä niin kun olen valmis tekemään siis töitä ansaitakseni rahaa. Ja sitten se takaa mulle sellaisen kivemman elämäntyylin tai sellaisen, millaista haluan elää, niin se on myös se niin kun mahdollisuus, minkä affiliate-markkinointi mulle ainakin tarjoaa. Ja me on pistänyt sen itselleni myös tavoitteeksi, että tietty summa kuukaudessa pitää tulla, että olen tyytyväinen, ja sitten, että pystyn niin kuin silleen kattamaan kuukausimenoni niin, että mulle jää vielä käyttörahaa ihan mukavasti, että pystyn tekemään sitten sellaisia vapaita valintoja elämässäni, että voi vaikka vähän niin kuin extempore lähteä jonnekin, jos haluan ja mulla on siihen varaa. Ja sen affiliate-markkinointi on mulle mahdollistanut. Kuten myös olen tässä nyt ostanut 2 koiraa, akitoja. Eli mä on niin kuin, pistin noin vuoden sisällä niin melkein 3000 euroa koiriin. Vai laitoiko? Joo, 3000 euroa yli 3000 euroa koiriin. Niin siis en minä olisi pystynyt tekemään sitä ilman minun affiliate-markkinointituloja. Eli se on niin kuin mahdollistanut sen, että me pystyin toteuttamaan minun Akita-unelmani ja hankkimaan vuoden sisällä 2 Akita-pentua. Ja nyt toki mietin, että oliko se nyt miten järkevää, kun nuo sekopäät meillä nyt elelee, mutta on ne rakkaita ja olen tosi onnellinen, että tollainen unelma tuli toteutettua. Ja myös se, että nyt kesällä esimerkiksi meillä pitää laittaa tätä pihaa kotona, niin jos mulla ei olisi noita affiliate-tuloja, niin emme pystyisi tekemään tuollaisia suunnitelmia, että nyt esimerkiksi ollaan piharakennusta suunnittelemassa ja hankkimassa, niin ei kyllä nyt mun tuolla kuukausipalkalla, niin ei ehkä sellaisia hommailtaisi. Eli se on suuri taloudellinen mahdollistaja. Eli kyllä sunkin kannattaa lähteä suunnitelmallisesti tekemään tätä, että sä pääset sellaiseen
pisteeseen, että sun ei tarvitse niinkään sitä rahaa ajatella, vaan nykyään mä teen tätä vähän silleen, että kun tää on kivaa ja rentoa tehdä ja tiedän saavani tästä tuloja. Koska nyt tiedän, että monilla on se tilanne, että olisi kiva tehdä tätä, mutta kun saako tästä mitään tuloja, niin me haluan, että sekin pääset tähän tilanteeseen, että sä tiedät saavat tästä tuloja ja että tätä on tosi kiva tehdä ja että sä teet tätä siksi, että sä nautit tästä. Joo, mutta ehkä se tavoite on monilla se, että oma talous niin kuin tavallaan vakautuu, niin kyllä minä niin affiliate-markkinointia pidän erittäin potentiaalisena tapana tehdä sen. Mutta sitten pääsemme tähän, että täytyy olla suunnitelmallinen ja sen se vaatii, koska tämä on ihan mikä tahansa muu business, eli tätä täytyy tehdä pitkäjänteisesti ja suunnitelmallisesti, niin sitten se saat tuloksia. Saatat epäonnistua välillä, nouset sieltä suosta, rämmit ja sitten jatkat ja pääset tekemään asioita, jotka motivoi sinua, innostut ja sit saat tuloksia. Kyllä siinä vaan niin käy. Joo. Mutta tässä tämä affiliate-markkinointi niin kuin pähkinänkuoressa, mutta me tullaan tätä asiaa hiomaan ja viilaamaan kyllä niin paljon, että pelkästään tämän videon varaan et tule jäämään.